Ei tästä näy mitään. No nyt näkyy vähän paremmin. Hei, hyvää huomenta. Tästä tulee tämän kanavan paras video. Hei muu muuta. Kyllä mä sanon, että lopputulos on hyvä, mutta näköjään liian ärhäkkäästi otin tosta. Ei haittaa, mennään eteenpäin. Fuck! Elikkä tänään meillä on taas luvassa vähän erilaisempaa videota, elikkä kuten mä oon teille vähän puhunut siitä, että mulla olisi tarkoitus lähteä kääntämään tämän mun kanan myös tonne vähän niinku IRL-kontentin pariin, ja nyt mulla vihdoinkin kun on tää GoPro, mikä tuntuu tosi oudolta, tiedät, vaikka mä kuvaan itteeni, mä voin katsoa omaa puhelinta, käydä viestejä läpi tälleen. Kuten tästä voi näyttää teille suoraan, niin meillä on GoPro Hero tässä. Tää on tosi hyvä, tää on tosi laadukas, ainut mikä tässä niin on tosi hyvää laatua, tekee kaikkea, äänenlaatu, mä oon oikeesti yllättynyt miten hyvä tässä on. Ainut mikä miinus tässä tällä hetkellä on, niin akun kesto, mutta mä oon nyt homman onneksi lisää akkuja sen verran paljon, että kyllä tällä nyt saa aika pitkiäkin kuvaussessioita hoidettua ilman, että tarvii käydä latailemassa uudestaan, mutta mikä tää sitten ensimmäisen IR-videon tarkoitus on tai idea on, mitä me tänään tehdään, niin jos te muistatte Heiskasen, oli mukana muun muassa siinä meidän pitkässä striimessä, kun käytiin pelaamassa jalkapalloa, niin hänellä oli vastikään synttärit, ja mä yritin sitten keksiä jotain semmoista, mitä me ei olla vielä niin kuin, me ollaan kuitenkin tunnettu Heiskasen kanssa jo yli 10 vuotta, melkein 12 vuotta kohta, niin mitä on semmoinen asia, mitä me ollaan vielä ikinä tehty, niin mä sitten otin pari puhelua tai oikeastaan viestejä laitoin tonne, niin semmonen firma Joensuussa on kuin Jetti Joensuu. Laitoin niille viesti, että hei, onko meillä mitenkään mahdollista päästä tuota jetteilemään vesistölle? Niin tässä videossa me päästään tänään jetteilemään 6 tunniksi tonne Pyhäselälle ja Pielisjoelle, niin tästä tulee varmasti iso video ja video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Jetti Joensuun kanssa. Erittäin siistiä, että hyväksytte tämän homman. Tää on mullekin ensimmäinen kerta tälle, niin toivottavasti saadaan tästä hyvä ja mahtava juttu, joten odotellaan, että Heiskanen tulee hakemaan meidät. Mä tosiaan unohdin äsken mainita vielä, niin käykää ottamassa Instagramissa haltuun Jetti Joensuu. Sieltä pystytte vuokraamaan Joensuussa niin noita jettejä itelleen. Siellä on mahdollisuus vuokrata niin kuin muutamaksi tunniksi, päiväksikin jopa. Ja siellä sitten näette kaikki lisäinfot, joten käykää ottaa haltuun Jetti Joensuu. Linkki löytyy descriptionista myös. No niin, Heiskanen tulee ihan just mut hakemaan ja päästään sitten katsomaan, että minkälainen meininki tosiaan on vesistöllä tänään. Sää nyt ei mikään niin kuin suotuisaa, tai semmonen niin kuin pilvinen on vähän tuulee, mutta loppukesä on kuitenkin kyseessä. No hei. Hei. No, mitkä on viilikset ensimmäistä kertaa? Erittäin hyvä. Positiivisella mielin lähettää ja... Nyt ei kun vaan tonne linnun lähellä. Todennäköisesti siellä se meidän jetti odotteleekin meitä siellä jo siinä vaiheessa. No niin, meille on turvallisuusasiat käyty läpi. Kaikki tämmöset. Nyt ei kun vaan tonne vesistölle katsomaan, että minkälaista tuo tulee olemaan. Ja tästä tulee varmasti tosi siistiä. Mene! Hei hei. Varovasti käydä takaa. Kyllä täällä vähän roiskuu. Vittu meinasin mun tekemaasta, vittu painan kaasu. Pidä kiinni. Joo. Lippi, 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 lippi
Mikä se on hävinnyt? Se oli vielä musta, niin ei sitä löydy. Älä kaasta. Selvi se kaasta! Niin pidä kiinni. No niin! Mehän sanoin, että pidä kiinni. Mä pidin, mutta silti mä lähdin, ei mulla jalat ollut. Oi! Käytti muuten ilmassa! Olen märkä. Oi, shit! Oppin! Tulee mieleen, jotka oi! Tulee mieleen GTA, tiedätkö? Ei täällä on liian isoja aaltoja! Oi, anna hyvä! Pitäis olla sellanen, että hetken tyyntä, sit tuli se aalto. Tämä näkyy, se olisi ollut kaikkialla tää vesi. Huhhuh. Nyt sitten vaan tottakai loppuun tosiaan tankattaa. Tämä bensan hinta on 98, on euro 98. Ainakin se on halvempi verrattuna siihen, mitä se oli viimeksi, kun mä kävin tankkaamassa, niin se on hyvä juttu. Jouli reissu. Ensimmäinen GoPro-video ihan huolella. Isot kiitokset Jetti Joensuulle tämän videon mahdollistamisesta. Käykää ottaa Jetti Joensuun Instagram-haltuun. Löytyy linkki descriptionista. Sieltä pystytte itse vuokraamaan jettejä omaan käyttöön. Et vuokraus, se maksaa. Ja sitten loppujen lopuksi se pitää olla palautettuna bensatankki täynnä, kuten mekin tehtiin tässä nyt. Minkälaista oli? Erittäin mukavaa. Pitää kyllä ensi kesänä toisen kerran tulla. Kyllä ensi kerralla kyllä pitää yrittää uudestaan. Ja pitää toivoa, että ensi kerralla olisi myös vähän parempi keli. Jos et niinku toi järvikin, jos olisi enemmän semmoista niinku tyyntä, niin oi saakeli, kun sinä vetänyt kaasupohjassa. Karting-video on vielä tulossa teille, se on varmaa. Ja kaikkea muutakin, mitä nyt ikinä sitä haluukaan keksit täältä. Toivottavasti saadaan jotain siistiä kontenttia vielä kaikille. Mutta kiitos kaikille, kun olitte paikalla. Pistäkää videon tykkäystä. Tää jos joku video ansaitsee sen, tilaa kanavasta uusia. Näkyy lähes seuraavan videon parissa. Se on Arkel25. Heipä hei!